tänään me pelataan tää Seedmine Bloodmaneita. Joo. Elikkä tästä me ei päästy tätä Day of the Showmania ei päästy läpi. So fuck that. Ja mennään Wintake. En tiedä. Tämä päivä. Tai tänä päivänä. Tai jotain sinne päin. Miksei ääni? Ei. Riparivappupuripuu. Mitä näkyy siinä? En mä mitään pahaa sulle oo tekemässä. Mitä? No mä lähden tosta. Hei hei. What the fuck? Ehkäpä ensinnäkään, kun siellä asuu kaksonen. Niin, en mä sinnekään. Vaan tussi. En ole epäilyttävä ihminen. Olen sun kaksonen, lappadipupulupu. No mistä sinä sen mukaan löysit? Heti vittu kun jätää se sinne niin saatana löytyy. No mitä? Ois puhunut englantia niinköhän. Mä arvasin, että tälleen käy. Tän takia mä ottiin niin SMG mukaan. Meneekää pois. Tää pistooli. Oi oi oi! Perkele teijäkää saatan. Ihan selvästi naamaa on musua. No voi helvetti. Sattuu mahaa. Ai oksetta. Kuolin oksennustautiin. Mies löytyi kuolleena. Kuoli oksennustautiin. Puiston pihalla. Mua ei vittu kiinnosta. Haista paska. Mä ammun sua haulikolla ja sinua. Ahaa, tässä ei panoksia. Mä en tiedä mistä helvetistä ne synnyttää noita ihmisiä. Ei yhtään epäilyttävä ihminen oo tulossa käymään. Otetaan sitä SMG tästä. Mä tykkään teistä myös. Kiva kun tulitte kattoo. Mene pois. Ahan tästä loppupanokset. Mitä nää tuut tänne kuvaa saata? Mene pois! Mene pois kun mä sanon silleen saatana. Kore murikää! Kuka se sinä on? Mitä? Mikä vois? Oikeesti? No voi herra jumala saatana. Ovi auki. Tästä meni tämmönen vitun rampake-mode sitten päälle, että... Uhkaavasti juoksu päin. No moi nainen, haista paska.
No mitä sä laitat sollekin? Trackboardi sun persessä. Picklock. Yhdellä kädellä picklock. No mitäs tulit tänne? Joo. Voi paska! Osaa pelata oikeesti tätä peliä, vittu. Voi herra jumala. Saatana. Siinä jää sieltä tuli vittu saatana. Ethän sä osaa ammua ollenkaan. Se vaan käveli ja katsoi, ei tuossa ole mitään hätää, meikällä on vaan Snoop-nouset kädessä ja ammu sitä naamaa. Fuck. Hämmäri saatana. Joo, ei missään tapauksessa. What? Haulikko lähes sinne meni saa. No mitä helvettiä? Kukka mua ampuu? Saatana tästä. Minä olin tässä. Minä olin randomi. Sanoin mä oon vave alus. Jos mä olen vave, niin anteeksi. Mä olen randomi ja mä eikä lähtee tästä nyt jotain tekemään. Mä jaksa enää. Vittu mitä paskaa. No, nähdään taas sitten ensi videossa. Hei.